Reijo! Kyllä me nyt tarvitaan tänne lisää apua. Onko motiivista mitä ajatusta? Ei mitään vielä. Vaikka oli niinku jonkun rituaalimurhan jäljiltä. Kun mä luulen, että Aapo tiesi, että sille sattuu jotain. Siis tässä on tämmöisiä tehtäviä. Siis jos mä tekisin nämä kaikki, niin mä saisin varmaan tietää Aapon kuolemasta enemmän. Mitä sä uskot, että sieltä löytyisi? Ehkä jotain semmoista, mikä todistaa, että mä en tehnyt sitä. Ole vain Nuorta pidetään yhteisön toimesta yksimielisesti saatanaa palvovana murhaajana. Sanoisinko, että aika itseään toteuttava ennuste? Mitä jos nää oot seuraava uhri ja Aapo oli eka? Tietysti tämä yhteisö on siinä paljon hyvääkin. Mitä vittua sä, Lukka, teet täällä? Mitä sä pelkäät? Sä et ole epäonnistunut